mukaista. Meidän oma pääministeri Matti Vanhanen moitti Suomenmaa-lehdessä 85 näitä mielenosoittajia, jotka tukivat virolaisten itsenäistymistä. Ja tänään presidentti Halonen sanoi, että ei tarvitse pyytää anteeksi. Niin, mitä sinä, Leena, ajattelet tästä? Mulla on koko ajan se käsitys, että tämmöinen niin kuin tämä kirjan nimi kaiken takana oli pelko. Että toi on, itse asiassa on fiktiota. Että siis oikeasti me tiesimme ihan hyvin, mitä tapahtui. Kyllä me käytiin Suotolla, siis Suomenlahden eteläpuolella. Tämä on vähän semmoinen, niin kuin joku sanoi, että me emme ole tienneet. Emmekö me oikeasti tienneet? Me emme tienneet siksi, että tuo on fiktiota. Eli tavallaan se, että nyt kysytään Koivistolta tai Vanhaselta, miksi te ajattelitte noin. Koska se oli niin, silloin ajateltiin niin. Ei siinä ollut mitään kummallista. Eli ei ole mitään anteeksi pyydettävää. Ei haluaisin vastata, saanko vastata tähän tuota... 10 sekuntia. Joo, kun oli tämä, että Koivisto sanoi, että se ei ole Suomen etujen mukaista, niin ei se olekaan. Ei tämmöinen epävakaa apartheid-yhteiskunta, joka Viro tällä hetkellä on, ei se ole Suomen etujen mukaista. Mä olin erittäin ilahtunut, joo, kun näin tämän vanhan lehtilausunnon. Sä varmaan ilahduit, mutta sä puhut nyt virolaisesta yhteiskunnasta ja me matkaamme nyt Suomenlahden